Paula Veistosko. Niin. Te tuota, kävitte katsomassa sitä? Käytiin katsomassa, kyllä. Joo. Tuolla on yksi peisto, sitä tullaan hakkeen. Se on, Matti ei ole aikonut tehdä kuin yhden vaan, mutta tuota, en näe minun työkaverille entiselle. Niin. Se on hurja iso tuolla. Se on lähdössä nyt. Mitä esittää? Tulkaa rantaan pistämään, jos vaan ehdit. Ettäkö? No se on tota, semmoinen nainen, joka on aika vähän pukkeinen ja siinä on semmoinen tarjoilupöytä edessä siinä. Ja onko tuota, myynnissä vai? Mitä? Onko myynnissä? Ei ole myynnissä, se on lähdössä 60-vuotislahjaksi. Niin. Tai itsellensä ostaa se rouva. Tulihan se Matti sieltä. Joo. Paistamassa kuule piivejä tuossa. Hirveän liha piivejä paistamassa. No niin. Miten se on mennyt tuolla? Hyvin on mennyt. Niin. Hyvähän se, että menee hyvin. Onhan kyllä hyvä perähenkilö tuolla. Tietää mihin suuntaan mennä. Aivan varma. Ei oo ensimmäistä kertaa. Ei. Viimeisestä ei koskaan tiedä. Niistähän, sehän on meillä ihan. Mutta on kuitenkin mullakin vielä, kato vanhaa perukkaa. Nähtiin hieno Paula. Nähtiin hieno Paula tuolla. Paula käytiin, Pekka kävi tervehtimässä. Paula tavattiin eilen, niin. Joo, eikö hyvä on homma. Hyvä, ihan on näköinen. Onko tällä vieraalla tuota Pekalla tätä kolloja paitaa? Kolloja kestää paitaa, onko tällä ministerillä? Minäpä käyn katsomassa, jos mä sattuisin löytämään. En ole aivan varma, en luppaa mihin. Onko se kunnia meille, kun me saadaan kasvuvaraa. Minä kiitän. Tämä on mahtavaa. On se kyllä komia. Mukava katsoa televisiossa jostakin aamulla. Voitko nyt olla velvoitteen? Pitää muistaa jo. Valilla sopiva hetki. Kiva muuta, joo. Joo, hei. Hyvää jatkoa teille. Mekin tullaan se kivinaa, kun tätä syöpästään. Mehän nähdään siellä. Hyvä. Joo, moro. Kolla ja kestää.
että se menee vähän tämmöisellä vaatimattomalla ohjelmalla tämä alaku. Ja mä kävin eilettään tulla tästä 3750 kilometriä tuonnepäin, tai ihan niin paljon, Kuusamon tieltähän se on sama matka, ja kävin semmoisessa muutamassa talossa kylässä, jossa oli oikein hirveän paljon tehty moottorisahalla. Ja moottorisahan numero on kuulemma ollut 192, en sanokaan nimiä, koska minä en ole mitään oikeutta mainostamaan tässä hommassa. Ja siellä löytyy kyllä hirveän paljon pikkulennusta kotkin ja hirvenpäin kuvia. Ja muun muassa katson sen hirvenpään kuvan, niin se on tehty sillä tavalla, että siellä on ollut jossakin malli. Ja siinä on pantu moottorisaha käyntiin ja alettu sahaamaan. Ja näköinen on kyllä niin, että niin sitä ei, minä vanhana taiteilijana tässä, niin voin sanoa, että näkötaidetta on. Kun mullakin itsellä on tämmöinen pikkuinen harrastus, jota minä en kellekään elikään näyttääkään, mutta kuitenkin niin siellä löytyi kaikenlaista pikku puutavarasta tehtyä kuvia. Ja siellä näkyy olevan semmoinenkin, että muutamalla eurolla, ja sitten paran hinta on kuulemma 5000 euroa. Paikallinen kuvataiteilija on sanonut kuulemma sille hinnan. Minä en tiedä kuka se on, mutta minusta se oli aika hyvä hinta. Mutta jos joku haluaa sen omaksi, niin 5 000 saa sen. Tässä minä edelleenkin odottelen tuota kyläpäällikköä, ja hänellä varmaan siellä on niin paljon touhua, että heti kun hän joutuu tuolta, niin... Mutta meillä järjestys on se sama tässä, että ulkoministeri Pekka Haavisto pitää seuraavan puheen, ja sitten on Jenna Simula, ja sen jälkeen on soutupäällikkö, ja sitten katsotaan, minkälaisia vuoroja kukakin haluaa. Tervetuloa Kipinen kyläseuran puolesta tänne soudun päätöstapahtumaan. Haluan kiittää Talkoo-väkeä ja Vähkyrän sukua, jotka ovat tämän paikan käyttöömme antaneet, sekä kiitokset kaikille paikalle tulleille. Ei mulla oikeastaan tämän kummempaa ollut. Kiitos. No niin, ja sitten huomaan, että ulkoministeri Pekka Haavisto on täällä ihan lähialueella, ja varmaan niin Pekalla on varmaan sitten, me muuten on tehty Pekan kanssa sinun kaupat, että älkää, ei ole siitä mitään hävettävää. Ja Pekka on tainnut soittaa ihan alusta asti, mutta minä en tätä tiedä, ja Pekka varmaan selvittää tämän asian tarkemmin, ja varmaan kuullaan nyt sitten muutaman kerran sana Iijoki ja kala. Annetaan Pekalle puheenvuoro, ole hyvä. No niin, kiitoksia ja hyvää lauantai-iltapäivää kaikille. On todella kiva olla täällä Kipinän kyläjuhlassa. Ja itse asiassa en ollut tänä vuonna kyllä soutamassa ihan alusta asti. On monena vuonna ollut Iijoki-soudussa niin, että on lähtenyt sieltä alkupäästä ja ollut päivän pari mukana, mutta tämä oli nyt ensimmäinen kerta, kun oli mahdollisuus laskea toi Kipinän koski. Et siitä olen kuullut vain legendoja, ja yleensä ne legendat on ollut semmoisia, että on laskettu pää alaspäin kajakilla tai saatu vene täyteen vettä ja pelastauduttu rantaan, mutta tällä kertaa meni nyt nämä laskut vähän paremmin. Äsken tehtiin pientä rahanpesua, kun vitosen märällä setelillä ostin arpoja, ja sen verran siinä koskessa kuitenkin taskut kastu, että setelitkin on märkinä, mutta muuten tultiin ilman vammoja alas, ja vissiin tuli muutkin venekunnat ja muutkin kajakit ja kanootit siitä tänään alas. Mä huomasin, että kun olin tänä aamuna vasta liittynyt tähän soutuporukkaan, niin oli numero 134 mulle, ja tää oli vissiin niitä isoimpia numeroita, että sen verran on tänä vuonna ollut soutajia Iijoki-soudussa mukana. Ja muistanko oikein, että soutua järjestettiin 37. kerran tänä vuonna, ja täällä on ihmisiä, jotka on ollut alusta asti mukana ja jotka on ollut melkein kaikissa tai kaikissa souduissa mukana. Aivan uskomaton saavutus, ja itselleni on Iijoki soutuporukka tullut niin kuin monena vuonna
tutuksi. Ja tuolla tietysti Hautasaarella on usein muisteltu sitten niitä, jotka on jo poismenneitä tästä porukasta, jotka on tämän ollut alusta asti mukana ja tämän tärkeän suojelusoudun aloittaneet. Minkä takia nämä virtavedet ja Iijoki ja Iijoen säilyminen vapaana on tärkeää, niin tänä päivänä luonto ja luonnon monimuotoisuus on yhä enemmän arvostettu asia. Ja kun eilen oli mahdollisuus istua kaikkien EU-komissaarien kanssa Helsingissä, eli nyt kun Suomella alkoi tämä EU-puheenjohtajuuskausi, ja komissaarit kysyivät, mikä on Suomelle niin kuin tyypillistä ja ominaista, niin kyllähän se luonto ja luontoarvot siinä ensimmäisenä nousi esiin, ja heillekin kerroin, että on huomenna menossa Jokisoutuun Iijoelle, ja pitivät sitä kovin eksoottisena, että meillä tämmöisiä tapahtumia järjestetään ja että meillä tavalliset ihmiset arvostaa luontoa ja ympäristöä näin paljon. Ja tiedän, että täällä joku aika sitten oli tuo elokuvaohjaaja tai näyttelijä Jasper Pääkkönen liikkeellä tämmöisen Damn Nation -leffaporukan kanssa. He tapasivat mua myöskin tuolla Helsingissä ja tekevät tämmöistä dokumenttia Suomen virtavesistä ja siitä, miten saataisiin kala nousemaan nyt sitten niihinkin vesistöihin ja niitäkin jokia pitkin, joissa tällä hetkellä sitten ne törmää esteisiin eikä toimivia kalateitä ole. Ja tämä on tietysti hirveän tärkeä tavoite tästä eteenpäin, ja meidän pitäisi niin kuin itse osata näitä virtavesiä arvostaa. Ja siinä mielessä minusta Iijokiset on aina ollut hyvin esimerkillisiä, että se porukka, joka on alun perin lähtenyt liikkeelle tämän joen puolesta ja virtavesien puolesta, on ollut tehnyt todella uraauurtavaa työtä silloin, kun tämä homma on lähtenyt. Nyt vasta siihen niin kuin aletaan herätä muuallakin. Mä tutustuin Iijokisiin itse asiassa vähän mutkan kautta, kun oli vuotossoutuja, joissa olin lähes alusta asti mukana, niin kun siellä tarvittiin vähän talkoa voimaa ja talkoa henkeä, niin Iijokiset tuli sinne Vuotokselle soutamaan, eli vähän vaihdettiin sitten soutajia, ja taas vuotosväkeä on soutanut täällä Iijoilla, ja tämä on ollut hirveän toimivaa yhteistyötä, ja näin on minusta luonnonsuojeluhenkiset ihmiset aina Suomessa tehneet, että on koottu voimaa sitten sellaisten asioiden taakse, mitä on haluttu edistää ja viedä eteenpäin. Ja toivon, että paitsi että tämä soututraditio, aivan loistava soututraditio, jatkuu, kiitos kaikille, jotka on tässä olleet mukana ja tätä olleet järjestämässä, mutta myös, että se meidän yhteinen henki luonnon puolesta ja ympäristön puolesta säilyy, ja näin kesällä sitä osataan arvostaa, mutta ympäri vuoden on hyvä tehdä näiden asioiden eteen työtä. Mutta en sen enempää nyt rupea tässä politiikkaa puhumaan. Tiedän, että kaikki on vähän kesälomalla ja kesätunnelmissa ja hyvät hienot Kipinän kyläjuhlat edessä ja paljon parempaakin ohjelmaa kuin tämmöiset poliitikkojen tylsät puheet, mutta on kiva nähdä teitä kaikkia, ja jos on jotakin mielessä, niin nykäskääpä hihasta, ja oikein rattosaa iltaa kaikille täällä ja oikein mahdottoman hyvää kesää kaikille. Kiitoksia. No niin, ja tuolta Arkademmältä on meillä toinenkin kansanedustaja Jenna Simula, ja hänellä on nyt puheenvuoro, ja varmaan sielläkin käsitellään suunnilleen samoja asioita, mitä tässä ulkoministeri Pekka Haavisto käsitteli, mutta kuunnellaan kuitenkin hänen ajatukset. Olepa hyvä. Kiitos paljon, hyvät Iijoen ystävät. Ensinnäkin mä oikeasti haluan kiittää sydämestäni siitä, että mä oon saanut tulla tänne tänään ja kokea tämän kokemuksen teidän kanssa. Tämä oli mulle varsin uusi kokemus, sillä siis musta virtaava vesi ja kosket, niin ne on niin kuin yksi suurimmista peloista, mitä mulla on. Että semmoisiin virtapaikkoihin ei ole tullut koskaan niin kuin aiemmin lähettyä, ja nyt lähin ja en kyllä kadu hetkeäkään, että takapuolihan siinä kastui, mutta vene ei kaatunut. Ja ainoastaan yhteen kiveen osuuttiin tuolla matkalla, niin mä pidän sitä aika kovana saavutuksena, että hengissä selvittiin siis. Oma suhde Iijokeen syntyy sitä kautta, että mulla on isovanhemmat ja isän puolen suku on Iistä kotoisin, että on itselle tärkeä joki kyllä. Ja se, että suomalainen luonto ja suomalaisen luonnon suojelu ja varjelu, niin se on meidän kaikkien yhteinen asia. Ja mun mielestä on aivan älyttömän hienoa, että
teillä on täällä tällainen traditio, perinne, joka on jatkunut tosi pitkään, ja että te jaksatte edelleenkin pitää lippua korkealla ja veneet vesillä ja jatkaa tätä vuodesta toiseen. Ja se, että tämä yhdistää eri ikäiset ihmiset, että täällä on nuorempaa polvea tuolla vesillä, niin se on ihan mahtava nähdä. Ja tähän loppuun voisin lukea runon, nimittäin tänään on runon päivä, ja koska tuolla vesillä siitä tuli puhe, niin mä laitoin saman tien viestiä mun avustajalle Minna Partaselle, joka on kova runonainen, ja hän sitten siinä keksi tämmöisen ihanan runon tämän päivän kunniaksi. Iijoen soutua katselen hiljaa, virtaavaa vettä ja lakoavaa viljaa. Virtaus on lempeä, paljon on vettä, ihmisen mieli niin rentona että. Tänne mä tahtoisin jäädä vaikka, Iijoki, jylhä ja lempeä paikka. Vielä kerran kiitos teille kaikille ja niin kuin mä jo sanoin, pitäkää veneet vesillä ja lippu korkealla. Kiitos. Kiitokset Jennalle, kun tuli tänne ja kun sitä ei nykyään uskalleta lahjuksia paljon antaa, niin annan kolloja kestää vanhan pinssi, joka on täällä pateotunut minun lakiinsa, niin annan muistoksi tästä tilaisuudesta. Kolloja kestää pinssi Jennalle. Tästä tapoitukset. Kiitoksia. Ja sitten taitaa olla vuori jo soutupäälliköllä ja Leo Siirahan on Pudasjärven poikia. Itse vaikka taitaa asua tuolla Ylikiimingissä ja hän on muistaakseni ensimmäistä kertaa tässä soutupäällikkövirassa ja varmaan tulee sitä jatkumoa tästä etenkin päin. Kuunnellaan nyt Leo. Kiitoksia paljon. Joo, niin kuin tuossa esiteltiinkin, mä oon Pudasjärven poikia tuolta Jongunjärven rannalta ja äitikin on siitä Sotkajärveltä, että varpaat on aika vahvasti tuolla Iijoisavessa kiinni, niin kuin Päätalon Kalle on joskus asia ilmassu. Minä tosiaan, me tuomme soudun mukana terveiset sieltä Jokijärveltä, Taivalkoskelta, Parviaisesta, Kureesta ja viimeksi tuolta Pudasjärven Havulasta tänne Kipinään, tähän soudun päätöspaikkaan. Ja täytyy sanoa, että onhan ollut mahtava soutu. Mä oon ollut useissa soudussa jo mukana, mutta kertaakaan en ole päässyt tänne Kipinään asti. Yhden kerran mä jäin tuohon Kollajanniemelle. Selkä sanoo sopimuksen irti. Nyt pääsin perille ja tohon lasku oli minun ensimmäinen. Ja mielestäni se meni ihan hyvin, kun vain jalat kastui. Ja nyt tosiaan tästä soudusta on jäänyt erityisesti mieleen tämä Jokivarren ihmisten valtava innostus tätä soutua kohtaan ja kaikki se työ, mitä he ovat tehneet meidän hyväksi. Kyläseurat, yrittäjät, kaikki ne palveluntarjoajat, jotka ovat tuoneet sen avun, jotta me pystytään tämä retki tekemään tänne Kipinään asti. Siellä on tehty töitä, soututoimikunta on tehty töitä hymyssä suin ja sitten nämä meidän yhteistyökumppanit ovat myöskin sen hymyssä suin tämän työn tehneet. Eli kiitoksia heille kaikille ja kiitoksia teille kipinäläisille tästä päätöstilaisuudesta. Oli muuten hyvää lohisoppaa tuossa äsken söin. Ja minun mieltä lämmitti erityisesti se, kun eilen iltana sain kuulla, että soutajat ovat nimenneet tämän vuotisen soudun hyvän tuulen souduksi. Ja siltä se tosiaan on tuntunut. Kiitoksia teille. Sitten, meillä on yksi ahtikerho, tai itse asiassa ahtikerholaisia tuli muutamia, mutta paikallaan tällä hetkellä vain Juha Haata, olisiko hyvä, ja tulisi tänne hakemaan ahtikerhon diplomin. Olepa hyvä Juha. Olit muuten esimerkillinen soudussa. Pientien vastoinkomisten takia niin tulit perille asti. Kiitoksia paljon. Paiskataan kättä. Kiitoksia. Kiitoksia. Hän on myöskin ensikertalainen. No niin, päätän tämän puheeni tähän ja toivotaan, että me nähdään vielä ensi vuonna. Kiitos paljon.
Taitapa olla sitten jo henkilöjen, jotka haluavat muutamia sanoja sanoa. Ja luulenpa, että siinä eturivissä kävelee kyllä soutaja, joka on Kuusamosta kotoisin. Ja hänen isänsä ja hänen setänsä on oikein tuttu kaveri minulle ja me ollaan hyviä kaverita muutenkin. Ja Flöytin Mika on tämä kaverin nimi ja hän haluaa sanoa muutaman sanan. Olepa hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia tosi paljon tästä mahdollisuudesta. On tosiaan Mika Flöyt Kuusamosta. Kitkäjoki varren kasvatti nuoruudessa siellä kalastanut ja siellähän käytiin kans koskisotaa ja siellä säilyi vapaa koski ja vaelluskalat ja aikoinaan kun sitten Kuusamosta kävi muualla, niin ymmärsi, meillä on sukulaisia, äitin puolen isä on tuolla Oulujärvellä ja ammattikalastaja sukujokelaisia ja he kärsi Oulujoen paljastamisesta ja vaelluskalojen menetyksestä ja sitten kun nuoruudessa kasvoi, niin ymmärsi, että Iijoki ja Kemijoki on kohtenut saman kohtaloni ja itse kun on saanut nauttia vapaista joista ja vaelluskaloista, niin ymmärtää, mikä suuri menetys se on jokivartisten kulttuurille ja elinkeinoille ja mahdollisuuksille. Ja aikoinaan olin Pohjois-Pohjanmaan vapaa-ajankalastajien sihteeri. 2006 jo jätimme vetoomukset, että Raasakkaan pitää rakentaa luonnonmukainen kalaväylä, että vaelluskalat palaa Iijokeen. Että on ollut tässä Iijoenkin vaelluskala-asiassa pitkään mukana, ihan kun on harrastuksena vapaa-ajan kalastus ja ymmärrän vaelluskalojen arvon. Ja nykyisin olen maakuntahallituksessa, Pohjois-Pohjanmaan maakuntahallituksen varapuheenjohtajana ja siellä yrittänyt näissä kokouksissa potkia, että saataisiin näitä Iijokeen vaelluskala-asioita ja Oulujen vaelluskala-asioita eteenpäin. Ja myös kun olin kansanedustaja ehdokkaana ja pääsin varakansanedustajaksi, niin yritin nostaa näitä asioita keskusteluun omalta osaltani. Ja on hienoa, että meidän Suomen hallitusohjelmassa nyt lukee vaelluskala-asioiden edistäminen ja virkatyönä niitä pitäisi viranomaisten edistää. Ja kun me samaan aikaan puhutaan kaikista muista ympäristömuutoksista, ilmastonmuutoksen ratkaisemisesta, niin kyllä se pitää olla niin, että Suomi EU-puheenjohtajamaana näyttää esimerkkiä ja hoitaa tämän Pohjois-Suomessa kaikkia jokivartisia vuosikymmeniä vaivanneen asian, että vaelluskalat ei nouse niin kuntoon näiden 4 vuoden aikana. Ja siinä pitää Suomen hallituksen toteuttaa sitä hallitusohjelmaansa ja vaatia vesivoimayhtiötä kustantamaan ja rahoittamaan vaelluskalat ja vaelluskalan huomion rakentamisen. Miten me voidaan globaalia suuria ympäristömuutoksia olla johtamassa kuntoon, jos emme saada omia asioita Pohjois-Suomessa tämmöisissä alueellisissa ympäristökysymyksissä kuntoon. Että kyllä meidän nyt on aika saada ne vaelluskalat takaisin kaikkiin padottuihin jokiin ja erityisesti täällä meidän seudulla tähän Iijokeen. Se on meidän kaikkien jokivartisten asiaana tuonne Kuusamon latvavesien myöten. Kiitoksia Iijokivartisille, että olette jaksanut kaikki nämä vuosikymmenet taistella tämän tärkeän asian eteen. Kiitoksia kaikille. Kiitos. No nyt sitten täytyy antaa vuoro niille, jotka välttämättä haluaa nousta lauteille, niin käsi ylös ja tänne päin kävelee, niin siellä on herra, joka haluaa, onko kuunnellaanpa mitä herralla on asiaa. Niin, monet minut tunteekin, minä olen Pentti Niskanen ja minulla on kesämökki tuossa tuolla Kollajantien varressa. Ja olen aikaisemminkin täällä juhlissa ollut puhumassa, kun mökkiläisten puolesta olen
aktiivisesti oli mukana estämässä Kollaja-altaan tuloa. Ja kiitos teille kaikille, että meillä oli niin hyvä yhteishenki siinä, että oltiin pudasärrysiä, alkuperäisiä maanomistajia, mökkiläisiä tai mitä muuta. Ja vaikka meillä oli jokaisella oma puoluekanta, niin meillä ei ollut tässä Kollaja-altaan asiassa kuin yksi puolue, ja se oli Kollaja-altaan estämispuolue. Ja siitä kiitos. Mutta nyt on sitten vuorossa tämä vaelluskalan takaisinsaanti. Ja se on lähtenyt minusta hyvin liikkeelle. Minä sain tuolta Korhosen Matilta sain tuosta Kemijoen lohen tappamisesta kirjoitetun kirjan. Yliniska oli muistaakseni se hänen sukunimikin tekijän nimi. Ja siinä minä huomasin, että silloin kun Kemijoki vartelaiset rupesivat kilpaa haukkumaan ja riitelemään siitä, että minkälainen se lohen puolustaminen, mutta oli ehkä päässyt yksimielisyys, niin minä varoittaisin siitä, että äläkäämme me, kun ollaan me mitään puoluetta tahansa, ollaan me mitä mieltä tahansa, niin ei vastusteta mitään eikä ruveta riittelemään siitä, että millä tavalla se vaelluskala pitää. Tärkeintä, että se tulee takaisin. Ja siinä mielessä olisi esimerkiksi meillä oululaisilla erittäin tärkeä paikka, että ensi vuoden kaupungin budjettiin saataisiin suurempi määräraha kuin tämän vuoden budjetissa on, jolla Oulun kaupunki osallistuisi tähän Iijoen, Kiimikijoen ja Oulujen vaelluskalojen palauttamiseen. Sillä jos on kolme jokia yhdessä, niin se vaelluskalojen palauttaminen, niin se tapahtuu paremmin. Silloin Kollaja-altaan aikana sain selville sen, että Yliin kunta sai lähes 1 000 000 euroa kiinteistöveroja Pohjolan voimalta. Ja nyt kun se on liitetty Ouluun, niin Oulun kaupungilla saa näistä 4,5 voimalaitoksesta, jotka ovat tällä Yliin alueen Oulun kaupungin liitetty, saa lähes 1 000 000 euron saa vuodessa. Niin kyllä siitä pitäisi riittää myöskin Iijoen vaelluskalojen palauttamiseen enemmän kuin 86 000 euroa, jota on tämän vuoden. Tehkäämme kaikki sen puolesta, että ensi vuonna Oulun kaupungin budjetissa olisi huomattavasti suurempi määräraha, jolla Oulun kaupunki osallistuisi tähän Iijoen ja Kiimikijoen vaelluskalojen palauttamiseen. Kiitoksia. Kiitoksia herralle. Minä tuossa äsken mainin semmoisen jutun, kun täällä lähialueella talossa on Lauri Pähtilä on tämän kaverin nimi, joka tekee niitä moottorisahaveistoksia. Ja jos kellä jollakulla kiinnostaa, niin minulta saa puhelinnumero ja varmaan löytyy paikka sitten sillä puhelinnumerolla. Hän on siellä myymässä jonkun verran tavaraa ja käy ennen kaikkea kahtomassa siellä. Lauri toivoo itse tämmöistä ja minulla on lupa ollut tämä kuuluttaa. Seuraavana kuitenkin, jos on lähtemässä porukkaa pois, niin siellä on vielä nuoleheittomahdollisuus. Eli siellä on se 5 euroa 3 heittoa ja siinä saa kokeilla vähän, kuka se paras on. Seuraavaksi varmaan sitten, kunhan saadaan se nuoleheittäjä. Ja täällä kuuluu Jukka heiluttaa jo kättä, semmoista kättä, joka tarkoittaa minulle, että loppu, finish. Joo. Ja nyt varmaan seuraavana, niin tässä alkaa soituväki varmaan jo kokkoilla kamppeita ja toivotan soituväelle, soutajille ennen kaikkea mukavaa kotimatkaa ja rauhallista kotimatkaa ja terveellistä kotimatkaa ennen kaikkea. Siellä on tie aina semmoisessa kunnossa kuin mitä on, varokaa. Poroja, hirviä ja nykyään tälle pitää varoa jo peuroja ja kauriita. No ei peuroja niinkään, mutta kauriita pitää varoa. Jatketaan tässä sillä tavalla, että aletaan hakemaan noita nuoleheittokilpailun tuloksia ja sen jälkeen